Moro moro ja hyvää joulukuun toista päivää. Eilen unohtu sanoa, mutta nämä tosiaan nämä 300 tarraa on saatu semmoiselta käyttäjältä kuin bonbon bon Nova. Ja hänellä on tämmönen YouTube-kanava kuin rallikuvia.net media. Ja täällä on rallivideoita Suomesta ja niin edelleen. Niin suosittelen käydä katsomassa ja kiitos hänelle paljon, että saatiin kivoveihin paljon paljon enemmän tavaraa kuin mä olin alun perin suunnitellut. Kiitos hänelle tosiaan ei ne unohtu saudauteta tälle ääneen. Mutta tota, ei siinä, lähdetään avaamaan, avaamaan näitä keissejä. prisma keissistä aloitetaan. Ai se pitää ottaa tuolta meidän laatikosta ulos eka. No avaimetkin onkin tuossa mun web alla, mutta Prisma 2 laatikko tästä ensimmäisenä. Let's go, let's go boys. Anteeksi yskittää. MP5. Tosi käytetty ase. Tai siis vähän käytetty, piti sanoa. Eee, varmaan field testeri. Kyllä. Jep, kärmeen pistolaatikko. Tosta satunnaisesti keskeltä vaan joku laatikko. Mä en usko, että sillä on sinänsä merkitystä just tolle, että minkä laatikon valitsee, mutta... Okei. Okay. Heavy metal. Mikä floatti. Okei, okay, tää mä luulin, että olisi paljon parempi. Tää on varmaan Well Born, mikä se on suomeksi. Eikö on tää ihan Battlescarden näköjään? Mutta ei tää nyt kovin kuluneelta näytä. No, ei ollut onnea sitten näissä tänään, mutta sitten vielä tarra kapsulet kolme kappaletta. Ja muistakaa jättää tykkäys ja tilatkaa kanava. Toista päivää viedään. Tää tuli eilenkin, mutta tää oli nyt tää tavallinen versio. Ei ollut toi tämä tämä. Oho, väärä nappi. Ei ollut toi... Se Hile-versio tai se. Okei, nää on nättejä tarroja. Cloud9. Ja vaan ton lokon takia tykkään tosta joukkueesta, mutta... En mä noita kilpailullisia pelejä pitkä pitkään aikaa enää seurannut. Mutta ne on hyvää viihdettä. Okei, hile versiona Bikin tarra. Pakko myöntää, että tässä valaistus... Okei, nyt se näkyy vähän paremmin toi Hile, mutta... Jees. Semmonen on ollut tällä kertaa. Ei mitään, nähdään taas huomenna ja muistakaa osallistua siihen kivoveihin. Mut muistakaa siihen tarvii osallistua vaan kerran. Mut ei mitään, nähdään huomenna. Se on moi moi.